Olemme jälleen kokoontuneet suveen, kuin suvivirttä laulaen jo joutui armas aika ja suvi suloi. Monet meistä katselee suven tullen kesäisesti viikko-ohjelmia, jopa tällaista ryssäläistä lehteä kuin Aamulehti, Valo. Unohtamme, kun katselemme tällaisia, mitä sanotaan Raamatussa. We are forgotten. It's easily forgotten what is said in Bible. Me raavimme päätä kesän hyttysten tullon. We are scratching our head and there comes the flies in the summer. Tässä viikko-ohjelmassa in our daily week news they are not written those what is written in the Bible. Eli Raamatussahan lukee in the Bible there is written. Siellä lukee ensimmäinen käsky, first command. Älä pidä muita jumalia. First command, do not keep other gods. And it is forgotten. Islam on saatanasta ja islamin orjat ovat saatanan palvelijia. Read the Bible. Lue Raamattua. There is no understanding in this book. No understanding for Islam. Ei ole minkäänlaista ymmärrystä islamille ja sen pedofiiliprofeetta Muhammedille. Keskuuteemme on tullut monenlaisia ohjelmantekijöitä. Heitä voidaan sanoa saatanan perseläviksi. Muun muassa maahanmuuttoministeri Astrid Thors ja erilaiset kansankiihottajat valtion syyttäjälaitoksessa, muun muassa Jorma Kalske, Mika Illman, vähemmistövaltuutettu Puumalainen, joka siirtyi oikeuskansleriksi ja ne muita. Tässä Raamatussa ei ole minkäänlaista hyväksyntää homoudelle eikä mullekaan saastaiselle persereikäkulttuurille. Mutta me luemme ja meille tuotetaan tällaisia lehtiä, joissa palvotaan erilaisia homokansanedustajia ja muita vastaavia persereijän rassaajia. Raamattu ei siunaa persereikäkulttuuria. Perse on tarkoitettu vain paskantamiseen. The asshole is meant for only the shitting, not for homoculture. Eli tehkäämme näin. Tällaisille ryssäläisille lehdille kuin Aamulehti, Aamulehden tapaiset ryssäläiset lehdet. We should remember, we don't need this kind of daily news. They are only for compost. Read the Bible. Lukekaamme Raamattua. The New Scofield Reference Bible with Concordance. Täällä on Jesaja 40, jossa tuodaan esiin Herra, elävä Jumala, johtaa kansojen vaiheet, epäjumalien turhuus. Epäjumalina ovat myös tällaiset Matti Apusen ja Jorma Kokkisen pitämät lehdet, joissa ei ole muuta kuin pelkkää homo- ja persereikäkulttuurin ylistystä ja heidän edustajiensa. Sopii ihmetellä, onko tämä myös kansanmurha, kuten vuoristokoriloilla Ruandassa. Kun me pyyhkäisemme nenää, me unohdamme, mistä on kysymys. Tämä vaikenemisen kulttuuri, the cultural silence, we are too easily forgettable. Herra Jumala, this Bible condemns, tuomitsee those who don't believe the God and believe the so-called wrong prophecies and wrong gods. They are condemned to hell. Täällä lukee. Kun katsomme kohtaa.
Katso, häpeän ja pilkan saavat kaikki, jotka palavat vihasta sinua vastaan. Tyhjiin raukeavat ja hukkuvat, jotka sinun kanssasi riitelevät. Hakemallakaan et löydä niitä, jotka sinua vastaan taistelivat. Tyhjiin raukeavat ja lopun saavat, jotka sinun kanssasi sotivat. Sillä minä, Herra, sinun Jumalasi, tartun sinun oikeaan käteesi ja sanon sinulle, älä pelkää, minä autan sinua. Näin sanoi Herra Jaakobille, älä pelkää Jaakob, sinä mato, sinä Israelin vähäinen väki, minä autan sinua, sanoo Herra. Sinun lunastasi ja Israelin pyhä. Katso, minä panen sinut raastavaksi puima-äkeeksi, uudeksi monihampaiseksi. Sinä puit ja rauhennat vuoret, muutat kukkula takanoiksi. Sinä ne viskaat ja tuuli ne vie ja myrsky ne hajottaa. Mutta sinä iloitset Herrassa. Israelin pyhä on sinun kerskauksesi. Eli Herran käsi nousee ylös ja tuomitsee nämä epäjumalat. Jesajan 42 luku. Oikea Herran palvelija. Herra käy vapahtamaan kansansa. Herran sokea palvelija on ryöstetty ja vangittu. Tämä on syytä meidän epäjumalien palvoivia tahojen lehtimies Neegeriinkin muistaa. Jesaja 41:42 sanoo, katso minun palvelijani, jota minä tuen, minun valittuni, johon minä sieluni mielistyy. Minä olen pannut henkeni häneen. Hän levittää kansakuntiin oikeuden, ei hän huuda, eikä korota ääntään, ei anna sen kuulua kaduilla. Särjetty ruoko hän ei muserra ja suitsevaista kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Hän levittää oikeutta uskollisesti. Hän itse ei sammu eikä murru, kunnes on saattanut oikeuden maan päälle. Näin sanoo Jumala Herra, joka on luonut taivaan ja levittänyt sen, joka on tehnyt maan laveyden, mitä siinä kasvaa, antanut henkäyksensä kansalle, joka siinä on, ja hengen niille, jotka siellä vaeltavat. Täällä ei puhuta minkäänlaisesta suvaitsevaisuudesta, eikä suvaita minkäänlaista kansojen sulautusprosessia. Päinvastoin, Herran sanassa näkyy, kuinka Israelin kansan piti kitkeä keskuudestaan kaikki epäjumalan palvojat, saatanan palvojat, epäjumalain palvojat, murskata heidät, tuhota vuohineen ja eläimineen. This is written in the Holy Bible. Do not keep the other gods. Do not worship any prophecy of Islam. Destroy them, it is said in the Holy Bible. We have to remember this in our immigration policy also in Europe. We shouldn't allow no kind of Islam immigration into Europe. Let's remember this. There is evil when the Islamic people come here. We have to stop them. Stop Islamization. Like in the Moses protected the Israel nation against the Philistines. Moses lead his nation to Canaan, the Holy Land. Our Canaan is Karelia. Let's remember that. Let's remember. Do not forget this Bible. Do not forget this Bible. Älä unohda tämän Raamatun sanomaa. Älkäämme hyväksy islamia Eurooppaan emmekä Suomeen. Kiitoksia. Hyvää kesänpäivän jatkoa Sepon päivänä 2009. Kiitoksia.